Moi kaikki. Tänään ne vastataan teidän lähettämiin kysymyksiin. Otetaan ensimmäinen kysymys, jonka on kysynyt Jaltsu T. ja Totti Puttonen. Miksette puhu omalla äänellä? Mutta mehän puhutaan koko ajan omilla alkuperäisillä äänillämme. Niin se on vain sattumaa, että hippo kuulostaa vähän siiriltä. Sitten Muhous ja Masan juttuja ovat kysyneet, että onko minulla ja Herra Hirvellä perhettä tai sukulaisia. Ja meillä molemmilla on perhe ja sukulaisia. Hippon perhe ja sukulaiset asustelevat onnellisesti hippoplaneetalla ja minun perhe ja sukulaiset suomalaisessa metsässä. Ja mä nyt vaan satun olemaan mekaaninen. Ja sitten Ida kysyy, onko meitä kiusattu ikinä. Meitä on kiusattu siitä, että olemme eläimiä täällä ihmisten seassa ja ei se kauhean kivaa ole. Ja sitten Alex ja IDK ovat kysyneet, että onko hippo skibidit toilet ja onko hipolla skibidit toiletris. Totta kai. Ja sitten ei 777 kysyy, että onko Salatut elämät hyvä ohjelma. Sitä kannattaa varmaan kysyä salatuilta elämiltä. Ja sitten Joonas Meriläinen kysyy, että miten hippo ja Herra Hirvi syntyi. No kuules Joonas, noi sun emojit varmaa kertoo sulle ihan tarpeeksi hyvin, kun ei viittis laittaa tähän videon ikärajaa. Ja sitten Juuse 2 VB4 DC 8 metriä kysyy, että miksi hipon isä lähti ostamaan maitoa, koska se on hyvää. Ja sitten Hi kysyy, että paahtoleipä paahdettuna vai paahtamattomana. Kyllä se on paljon parempi paahtimesta. Ja sitten Jaltsu T. kysyy, että miksi Herra Hirvi on poro. No enkö mä saa olla poro, jos mä haluun. Ja @user_SK3i59p kysyy, että miksi hipolla on oudot silmät. Ja sitten @userky8s2v7rt4 kysyy, että onko jompikumpi teistä robotti. Ja sitten Mikael Maattanen kysyy, että painaisitko hippo-nappia, jos saisit 69 miljoonaa euroa, mutta sulta lähtis kaikki raajat. Mä ottaisin ne rahat ja ostaisin mulle uudet raajat kaupasta. Ja sitten tää video alkaisikin olemaan tässä, eli kiitos kaikille, jotka kysyi kysymyksiä, ja muistathan tykätä tästä videosta ja tilata kanavan.